sä oot jätkää paska? Oot sä saanut turpaa? Vai no vittu! Hei Urpo, olisit voinut lyödä mahaan vittua. Mitäs sulle on tapahtunut? Helvetin pursu eteen kumivasaralla. Jaa, oikein kumivasaralla. Joo. Hei, nyt lähti jätkä menee. Älä nyt kaveri meuhkat sinne just mä tulin. Vauhtia. Minis nyt. Oi vittu tota pikkunelkkiä saatana. Mitä vittua? Siisti takki sulla siinä, onko sä aitoa nahkaa? Päskä vitut. Neleset. No mulla vaan on aito. Takki meinaa. Mitäs luulet? Ite? Paljonko mä maksoin tästä rutsista? Mitä luulet, Urpo? Maksoinko mä tästä pomposta satkun vai pöllinkö mä täpässä? Mulla oli ihan päskä viikko. Auto köllittiin ja en noit veivi. Näin mun jätti mut ja mulla on herpes. Ennustaa.